Morjesta kaikille sinne ruutan toiselle puolelle. Mun nimi on Nikita ja mä pidän teille kuntonyrkkeilyn on-ramp-kurssi, mikä järjestetään 16. marraskuuta täällä Fighting Centerin tiloissa. Te olette kaikki erittäin tervetulleita sinne. Kuntonyrkkeily on erittäin hyvä keino saada omaa kuntoa ylöspäin, ja kuntonyrkkeilyn ero perusnyrkkeily on se, että kuntonyrkkeilyssä ei ole ollenkaan kontakteja, eli ei tarvitse sparrata tai lyödä toista. Kuntonyrkkeilyssä teidän kunto kasvaa, te saatte vähän itsevarmuutta ja sitä lyöntitekniikkaa, että miten ne lyönnit lyödään ja miten niiden avulla pystytään heittämään hyvää treeniä. Yhden viikonlopun aikana teille on mahdollista saada kaikki evät siihen, että te pystytte jatkaa nyrkkeilyn parissa. Kuntonyrkkeily sopii ihan kaikille, ei ole väliä missä kunnossa sä oot, onko sulla aikaisempaa kokemusta jostain tällaista hommasta. Treenit on suunniteltu just sillä tavalla, että jokainen pystyy osallistumaan niihin. Jos sä mietit, että tulisitko sä sinne kurssille vai et, niin totta kai sun kannattaa tulla. Ihan 16. marraskuuta täällä Fighting Centerin tiloissa.